fanilla, jolla on nyt hoidossa. Se on kaikki mulle fanille, eli olla jo hoidossa. No niin. Nyt saapui sinne kiinni ja mä muuten mennä ohitse. Olen hoidossa just. Ja sen näkee näin vaunuja sen. Se on nyt kiinniämässä ohi. Siksi olen menossa sen. Se on no niin, nyt ohitin kiinniä ja rahtapihalta. Mennä. Hei, kovasti. Ja siellä on nappia, jos hätäjakoja. No niin. Ja tässä on, katso se taas lähellä. Ja siinä. Ja sitten ruuhtovideon valmenta. No, sitten nähdään part 2.